rakkaat katsojat, tervetuloa uuden videon pariin. Ja nyt ajattelin käyttäjälle tästä Espoon metroaradasta. Tää on siis mä lähden vähän lähemmäksi tätä paikkaa. Se haittaa kuvikoja. Mä näen ton kyltin ovessa. Kaupunki pyöreä kuoltu. Olen mä täällä. Joka on urheilun ja viihteen monitoimihalli areena. Se on sitten aikaisemmin ollut Parona-areena ja sitä ennen Länsi-Aalto-areena, mutta toi halli on valmistunut 1999. Se oli valmistumisesta asti 2015 Suomen mestareiden liigan Espoon Plussin kotihalli. Ei ole siis enää. Sen jälkeen vuodesta 2018 jälkeen areena on toiminut Suomen koripallojoukkueen kotiareena ja siinä on jossain areenan käyttäjät. Ensin on Espoo Plus 1999-2016 ja Espoon metroareena. SOY 2014-2016 ja Suomen koripallomaajoukkue, jonka alustaan edelleen. Katsomokapasiteetti on tuolla 6982 henkilöä ja aitioihin mahtuu vähän yli 1000 henkilöä. Mutta konserttisalissa 8582. Sitten on suunnitellut arkkitehtitoimisto Matti Salon ja rakennuksesta vastasi CMC Oy. Sitten on siis se on maksanut noin 20 miljoonaa rahoituksesta on päässyt yksityiseltä, kuten sponsorisopimuksilla ja ehkä sekä aitioiden klubipiskujen myynneillä. Ja muuten tässä, kun se oli, mä puhun sitä koripallomaajoukkueesta. Siellä on jengin. Eli ihan niin kuin Euroopissa, sitten se uuden musiikin kilpailu sen jälkeen. Ja sitten ja uuden musiikin kilpailu on järjestetty siis 4 kertaa, 2013 ja 2014 ja 2017 ja 2018. Tuossa vieressä on harjoitushalli, joka on valmistunut 2015 ja siellä
S-plussin junioritoimintaa ja sitten mä tulin 100 ihmistä. Tätä paikkaa ei ole. Täällä ympärilläkin on muita halleja, joku kenttä ja tossa on kans joku halli, en muista mikä. Mä oon ollut täällä joskus kauan sitten, mutta siitä on tosi kauan aikaa. Tai 3 vuotta ei ollut, mä olin missä käynyt täällä. Ai, tää on jotain niinku... Okei, Leija. En mä tiedä, saako se lentää vai? Mitä se yrittää? On montakin hallia. Tuolikin on joku halli ja toi on joku halli. Joku lipun myynti. Tuolta mä näen ulos. Siellä on kentällä jotain jengiä. Huomaa, että on rakennettu 1999. Sen on näköinenkin. Todellakin. Valvontakamerata ympäriinsä. Tää muuten saattaa olla... Joo. Sivisleffa varmaan kuvattiin yksi kohtaus täällä. Mä ajattelin, kun mä oon pitkään katsonut videota, pakko tehdä yksi. Ainakin jotain. Jatko toi urheilu kiinnostaa, vaikka ei ole varaa harrastaa sitä, mutta ei se enää haittaisi vähän. Katsotaan hallia vähän kauempaa. Näkee, kuinka iso se oikeasti on. Ei täällä ole nyt jengiä. Pari asua auto. Ei haittaa, vaikka on istunut parkkipaikan. Mahtui se 9000 parhaimmillaan. Ja susi hengin. Tuo näkyy kilometrien pää. Tää nyt on vähän lyhyt video, mutta tykätkää ja tykätkää kanavaa. Ja voi tehdä tätä aihettakin, mitä mä teen, mistä mä teen videoita. Yritän nyt olla vähän aktiivisempi, tämän koronan takia on vähän jäänyt. Yritän nyt aktivoitua uudestaan. Tykätkää ja tilatkaa kanava ja nähdään ja kuulan ja kommentoikaa alas kanavaa.